Alex Lindros, tervetuloa Lohipaita. Kiitos, kiitos. Kiva olla täällä. Kiekko-Vantaan kanssa tosiaan toistaiseksi voimassa olevaa lainasopimus tehty. Millä mielin sä liityit tähän joukkueeseen? No hyvillä mieli. Heti oli hyvä meininki tuolla jäällä ja näkee, että äijät oikeasti on tosissaan. Ja oli hauska olla ja nyt hyvin mieli täällä näin. Jatketaan. No, millainen puolustaja Alex Lindros on? Tietysti pääkaupunkiseudulla oot tuttu pelaaja. Täällä oot ennenkin pelannut ja jokeri kasvatti alun perin vähän tollan, niin mut kuvaile vähän itses pelaa. No aika isokokoinen pakki. Yritän olla tosi jämäkkä ja sitten kahteen suuntaan yritän pelaa, että tykkään paljon pelaa kiekonkaan kanssa. Että, mutta puolustussuunta pitää myös hoitaa aina hyvin tällä isokokoisena pakkina ja muutenkin tietenkin puolustajana se ensimmäinen tehtävä on puolustaa. Mutta tykkään myös pelaa hyökkäyssuuntaan paljon, että sanoisin, että hyvä luistelija näin isokokoisessa pelaajaksi. Tykkään käyttää sitä ja tukea hyökkäyksiä ja sillä lailla. No, Jypissä tosiaan Jypin sopimuspelaaja oot. Ja sitten olet Keopassakin tällä kaudella pelannut. Miten sä kuvailisit toistaiseksi sun henkilökohtaisesti sun kautta? No oli vähän vaikea alkukausi. Tuli pieni sairastuminen. Tuossa meni 2 kuukautta melkein. Että CHL:ssä ehdin yhden pelin pelaa ja sitten tuli heti. Niin meni vähän alkukausi siinä mönkään. Mutta muuten nyt tästä alkaa päästä taas kuntoon ja homma alkaa taas luistaa. Niin eihän tässä nautitaan lätkästä. No, Keko-Vantaan riveihin saavuit. Kuinka paljon oli tietoa tästä organisaatiosta, kun tänne tuli kutsu? No ei, nyt ihan hirveästi. Mä Henri Tammisen tunnen, kun se pelasi tänä vuonna jo Jypissä, niin mähän soittelin sille. Ja ei siinä paljon, eilen tuli tieto, että lähdet nyt sinne ainakin toistaiseksi ja sit katsotaan taas. Että hyvin mielin tulin tänne näin ja uusia haasteita. No Mestis on tietysti sulle tuttu sarja, oot pelannut muun muassa pelitoissakin tätä sarjaa. Tuossa noin, niin, ja Jyp Akatemiassa aikoinaan ensimmäiset pelit. Miten sä kuvailisit Mestistä sarjaa? No mun mielestä tosi kuitenkin nopea tempoinen. Ehkä ei tietenkin yksilöt on vielä niin taitavia ja sitten sen kautta niinku, ehkä pelisysteemitkään ei ole niin niinku, tarkkoja, mutta kuitenkin semmoinen nopeutta ja taitoa löytyy paljon, että se niinku, kuitenkin paistaa mun mielestä läpi siitä, että on niinku, mielenkiintoista seurattavaa. Et sitten tietenkin ehkä liigassa on enemmän semmoiset rakenteelliset jutut vielä tarkempia ja sille, jos on yksilöt vielä parempia, niin on haastavampia vähempää aikaa, mutta muutenhan tämä on tosi hyvä sarja, kehittyy.